kuulemme tiedä, mitä oikeesti tunnen sisälläin. Mä hymyilen, nauran, leikin pirteä, mutta kun yksin on, tuo kaikki jää. Miksen pyytänyt toisenlaista elämää? Miksi tyydyin tähän ja opin vain pelkäämään? Pieni tyttö, mun sielu sai elää omaa elämää. Se ei oo tätä, se on mun sisällä pään. Se pieni tyttö kysyy multa päivittäin.